No niin, eli täältä meille maaliin tuli joukkueen nimeltä Asema. Hyvinvointikeskusasema. Ketäs täällä on osallistunut? Mä oon Tuula. Tanja. Elina. Hanne. Miten meni juoksu? Hyvin, oli vaan järkyttävän kuuma. Kuuma? Ei tällä nyt niin lämmin oo. Mene juokseen ton. Miten moni sanoi, että toi hiekkaosuus oli hirveän vaikea, niin miten, vaikuttiko se? Oli, se oli kyllä rankka. Tuo ylämäki tuolla, niin se oli kyllä tappureissu. Miten, kukaan ei varmaan mennyt ohi, lähitte silleen täysiä tietenkin heti alusta asti. Ja... Lähettiin täysiä ja kiristettiin puolisävälisiä hirviä loppukiriin. Onko ne missä ne muut kuulet? Niin, kysymys kuuluu, että menikö kärki jo? Miten nyt tässä on pikku piknikkiä ja muuta, niin mitkä on illan jatkosuunnitelmat? Suihku ainakin ensimmäisenä. Syömään. Piknikille joo. No niin. Ei siinä hyvä että pääsitte hengissä loppuun asti ja pitäkää hauskaa iltaa. Kiitti.